nyt on tärkeitä asiaa. Tällä viikolla salissa on käyty keskustelua vanhusten hoivasta. Asia on mitä tärkein, mutta keskustelusta ei ole puuttunut vaalipaniikkia. Oppositio haluaa kaataa hallituksen. Demarit kuvittelee, että lisäämällä yksi luku lakiin saadaan ongelma ratkaistua. Ja viimeksi tänään ministeri Saarikko esittää, että laitetaan äkkiä vähän lisää rahaa valvontaan, niin sillä hän ongelma saadaan hoidettua. Kyseessä on pitkäaikainen, vaikea kysymys ja näitä helppoja ratkaisuja ei vain ole olemassa. Kokoomus kannattaa sitä, että vanhukset saavat hyvää, inhimillistä hoivaa. Se vaatii lisää hoitajia, mutta se vaatii paljon muutakin. Se vaatii sitä, että eri asiakkaille on oikea ja sopiva määrä hoitajia riippuen asiakkaan tilanteesta ja kunnosta. Ja se vaatii myös sitä, että esimerkiksi näistä laiminlyönneistä on tosi rankat sanktiot. Näiden asioiden korjaamisessa päästiin hyvään alkuun tämänpäiväisessä hallituksen ja sidosryhmien neuvonpidossa. Itse ajattelen, että seuraavaksi hallitus voisi asettaa asiantuntijoilla vahvistetun parlamentaarisen työryhmän valmistelemaan näitä asioita hallitusneuvotteluihin. Tässä yhteydessä on kysytty, mitä sote-uudistus tuo asiaan parannusta. No ensinnäkin, soteen kuuluu kokoomuksen vaatimana valinnanvapaus. Se tarkoittaa sitä, että maakunta joutuu tarjoamaan vanhukselle tai käytännössä usein hänen omaisilleen palvelusetelin, jolla tämä asiakas saa itse valita sen hoivakodin, johon haluaa mennä. Ja mikäli hoivakoti on kelvoton ja siellä saatava hoito on kelvotonta, niin käytännössä, riippuen maakunnan päätöksestä tai sopimusehdoista, vanhuksella eli hänen omaisillaan on mahdollisuus vaihtaa toiseen hoivakotiin. Tämä tietysti pakottaa nämä palveluntarjoajat, hoivakodit, panostamaan laatuun ja asiakaslähtöisyyteen. Ja toiseksi se, että jatkossa olisi 18 julkista yksikköä, jossa totta kai hankintaosaaminen, kilpailuttamisosaaminen, sopimusosaaminen ja ennen kaikkea valvontaosaaminen olisi vahvemmissa käsissä kuin nykytilanteessa, jossa on noin 200 kuntaa ja kuntayhtymää vastaamassa tästä samasta asiasta. Tällä viikolla ei sit muuta. Moi! Bang, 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 bang.